No niin, terve. Lähdettiin emännän kanssa kahtomaan, olisiko päästy luontopolulla jo kävelemään Vilkaharjulla. Ei ole vielä semmoset kelit, niin kuin näkyy, lunta on vielä hirveästi. Maakuntamatkailu. Sulkava Vilkaharju. Siinä on pari reittiä. Toinen on vähän pitempi ja toinen on vähän lyhyempi. Tää käytiin kiertämässä jo, tää pitempi lenkki. Onko se viime vai toissa kesänä? En ole tiedä, olisi käyty vähän kävelemässä tällä lyhyemmällä. Eipä tarvi vielä lähteä. Luontopolku. Saimaa Geopark Finland. Lähdetään sitten ajelemaan johonkin päin. Katsotaan mitä tullaan vastaan tällä reissulla. Kyllä se on vaan vielä uutta. Täällä on kyllä hienoja maisemia kävellä. Ei kehtoa tuonne lumihankkeen lähteä tarpamaan. Jatketaan matkaa. Suuri Sulkavan kunta. Noin 2500 asukasta. Taitaa olla. Oikein nopeus näytettiin kaikki. Kirkko. Soutupitäjä. Köpöttelemässä tuolla kahtomassa, mitä löytyy. Nyt ollaan ihan keskustassa. Sulkava Cities. Nätti on kyllä pääsiäispäivä ilma. Rupee vähän lämpiämmänkin. Tuonne lähdetään käymään. Lähdetään kahtamaan tuo kirkko nyt ekaan. Siinä Sulkavan kirkko nyt.
myö taitan lähteä tuonne. Enemmälti. On se. Siellä keskusta. Sulkavan keskusta. Tämmöstä tuolla pyörähtämässä. Tämmöstä täällä on. Sulkavalla. Sulkavan suursoudut. Siinä on soutustadioni. Tiittalan kartano. Nyt pitäisi olla pääsiäisen seutuun vohvelikahvila auki. Käy vähän vohvelit syömässä issua. Nyt on vahvelit syöt. On muuten hyvät. Omaa tekemää. Tai mitä siinä luki? Täällä on tuo vaniljajäätelö. Täällä on vaniljajäätelö, omenahilloa, vohvelia, kahvia. Kyllä maistu. Semmonen Tiittalan kartano se. Hieno paikka, vanha paikka. Juhlatalo vuodesta 1836. On se, vanha on. Taitavat aristella, kun tulin kuvaamaan linnunpönttöä. Mahoto on ollut jo tänään tuo menotus. Heti aamulla oli jo 7 jälkeen. Taisi olla ensimmäinen asuntoesittely siinä. Sen jälkeen siellä on pitkin päivää ravannut talitiaisia. Sisältä on kahtanut ikkunasta. Kyllä sinne talitiaista mennään sisälle ja tullaan pois. Varmaan kaupat on tehty ja sisustamaan ruvetta.
Tarveli, että joku isompi lintu olisi ehkä tullut siihen, kottaranen tai joku, mutta kyllä ne talitiaiset sen vallotti. Joo, vähän käytiin maakuntareissua heittämässä Sulkavalla ja Tittalan kartanossa kahvit ja vohvelit, ollut hyvät. Jospa sitten seuraavalla kerralla johonkin toiseen paikkaan kahtelemaan. Joo, kelitkin rupeaa pikkuhiljaa lämpiämään. Täällä on nyt melkein, alkoi 8 vai 9 jo lämmin. Siitä se tulloo kesää, kevät ja kesää. Tai keväätä on jo edistynytkin ihan hyvin. Joo, eikä siinä pääsiäisen jatkossa. Palataan siihen. Ei kun morjesta.